Hei kaikki, mä oon Minna ja tervetuloa mun Langavaara Neule-podcast YouTube-kanavalle. Ja täällä mä höpötän mun käsitöistä, neulaprojekteista pääsääntöisesti. Ja ensi alkuun, että mä en unohda, niin sanottakoon, tai kiitetään kaikki, ketkä on katselee ja kommentoi ja tykkäilee mun jaksoista. Se herkästi unohtuu sanoa, mutta se on aina koitan vastata ja aina on ihanaa, kun joku reagoi. Mulla on nyt tosta viime jaksosta aika kauan, kun mä olen kuvannut, musta se oli kesäkuussa. Nyt on ollut sellainen kesä, että ei ole ollut tilaisuutta istahtaa kameran äänelle ja kuvata mitään, mutta nyt täällä ollaan, eli nyt on lokakuun 7. päivä, kun mä kuvaan maanantai. Ja joo, mennäänkö asiaan? Mä höpötän tähän nyt jaksoon käytännössä valmista töistä, koska niitä mulla on nyt tässä muutama tullut ja sit mulla ei oikeastaan mitään sellaista kesken, mitä mun mielestä on järkeä esitellä, niin näytetään noin valmiit ja sitten lopuksi vähän kuulumisia ja muuta, niin sillä systeemillä tällä kertaa. Ensimmäinen valmis on semmoinen, jota mulla ei ole täällä. Se on se Ankersi, mitä mä varmaan näytin viime jaksossa Toivo Puuvillalangasta. Sitä meni siihen 400 grammaa ja mä laitan kuvan mun päällä siitä neulesta tähän näin. Siitä tuli vähän lyhyt, varsinkin kun mä sitten ensimmäisen käytön jälkeen pesin sen koneessa, niin se sen jälkeen ehkä vähän lyheni. Mutta mulla on onneksi sitä lankaa vähän, niin mä ennen ensi kesää yritän saada itsestäni irti sen, että jatkaisin sen pituutta sitten vähän sen. Mutta muuten tosi kiva neule tuli siitä. Sitten mä luulen, että ei ollut viime jaksossa edes aloitettu eikä mitään, mutta mulla tuli onkohan mulla se kirjakin nyt jossakin? Mä pääskään hakea sen vähän tuolta. Niin, viime jaksossa ei vielä varmaan ollutkaan aloitettuna, mutta mä aloitin tästä Anna-Johannan Neulematkalla kirjasta tämän Ulappa-neuleen. Onkohan täältä jostakin löydettävissä? Kiva kuva neuleesta. Tämä on ollut nyt kun mä tää selaan, niin samalla kerron, että tämä on ollut jostain syystä tai niin kuin kaikista neulekirjoista, mitä mulla nyt on, niin semmoinen, mistä mä oon oikeasti aika lailla eniten neulonut, tämä Sarin Neulematkalla kirja. Eli tämä Ulappa-neule täältä. Ja tässä kuvassakin näkyy, niin tässä on toi kuvio tuossa karkeessa vain, mutta mä jotenkin heti kun mä tän neuleen näin, niin mulla tuli semmoinen ajatus, että mä haluan sen koko paidan pitsikuviota. Niin olen tehnyt sen niin. Ai vitsi, tää pipokin voisi olla kyllä kiva tehdä, kun mulla on nyt siis toi Pohjola neulepaita, niin tää pipokin voisi olla kyllä semmonen, minkä voisi täältä tehdä. Ja sit mä oon tehnyt täältä ne suojaneuleet mun tyttärille ja sitten mä oon tehnyt täältä yhdet perussukat ja sitten semmoisen Vattuniemi-pipon oon neulonut. Tässä on kyllä tosi kivoja ohjeita ainakin mun makuun tässä kirjassa. Mutta näytetään toi mun Ulappa-neule. Eli täällä. Tästä on Instagramissa kuvat ja olen siellä kertonutkin tästä. Niin, tää on, mä katson, mulla on tää muistiinpano. Niin Aaran Aate-niminen lanka, jossa on siis vähän kashmiria, nylonin ja ton merinavillan lisäksi. Eli tää on ihan superpehmonen. Mä olin ostanut tän vuoden 2023 Prinkkalan lankatorilta 3 kerää muistaakseni mä tätä ostin.
Ja tää painaa 270 grammaa. Mä teen tämmöiset vajaamittaiset hihat. Ja sit mä olen tosiaan tehnyt tätä pitsikuvioita aivan koko neulen täyteen. Ja aluksi ihan ohjeen mukaan, mutta sitten tässä ei ole ohjeessa ollut mitään lyhennettyjä kierroksia, niin sitten mä tein tänne selkäpuolella ton, näkyyköhän, että tuossa on niinku eri levyinen toi pitsiraita, jotta mä sain siihen lyhennettyä kierroksia tehtyä sitten hihojen erottelun jälkeen. Ja sitten mä tein siitä eteenpäin niinku vähän eri levyisiä, niitä ihan vaan koska huvikseni. Näkyykö tuosta? Nyt se näkyy, eli tossakin esimerkiksi on tommonen leveämpi pitsiraita ja tossa kohtaa hihassa ja miten sen valon kanssa saisi. Ja täällä helmassa on myöskin vähän, että se ei ole niin iso ero, ettäkö sitä niin kuin sillä tavalla silmään tarttuisi, mutta kyllä sen sitten jos tarkkaan katsoo, niin huomaa. Ja tää kasmirlanka toki on tällaista, että se nyppyyntyy. Näkyisikö ne, saankohan menee näkymään tuohon kuvaan, että siinä on siis nyppyä tuolla neulepinnassa. Mutta ne on aika isolta osalta tällaisia irtonaisia, että ne saa kyllä tästä ihan vaan pois, että en ole käyttänyt mitään nypyn poista. Tällaista pörröä sinne vähän tulee. Mutta se nyt on näin pehmoislangas ihan itsestään selvää. Tää väri on aivan ihana tämmönen. Tää oli siis semmonen onnellinen erilainen sävy. Niin tässä on nyt se näyttää aika vaalealta. Ei saa ihan toistumaan oikein tuohon kameraan, mutta siinä vaihtelee niinku vähän. Että on sinertäviä kohtia ja vaaleampia kohtia ja semmosia eri vihertävän sävyjä, niin tää on tosi kaunis tää värjäys. Ja vaikka tää on näin reikäinen, kuitenkin vähän ehkä läpikuultava nyt näkyy, niin mä olen tätä pitänyt ilman mitään. Mulla taas nenä alkaa vuotaa, kun mä tein höpötän. Niin ilman mitään aluspaitoja, että ei tää nyt silleen paljastava kuitenkaan ole. Mutta on tosi kiva tämmönen niinku just, miten mä nyt sanoisin, kevään loppusyksyn neulo, että on vähän niinku vilposampaa jo, mutta ei vielä tarvii mitään niinku lämmintä villapaitaa, niin tää on tosi kiva. Ja tykkään just tosta, että toi hiha ei ole täysmittainenkaan. Semmonen tuli tehtyä. Sitten mä tein kinnasneulan lapaset. Mulla oli Villan Voimas Paimiossa oli toi kinnasneulakurssi ja sitten siinä huitteilla aloitin sit itsellenikin uudet lapaset. Mulla oli jäänyt siitä mun Nurmio Villatakista tätä mustaa, tai siis luonnon harmaata vuonuen unelmaa, niin mä sitten tein siitä itselleni kinnasneulalapaset. Näin. Ja nämä on aloitettu täältä sormista ja sitten sieltä alaspäin ja sitten siihen on luonut niinku silmukoita tämmöisen isomman alueen ja sitten tehnyt ranteeseen ja peukalon tänne. Ja nämä on keskenään ihan vähän eri malliset, koska ei ole niinku, tässähän niinku kinnasneulatekniikassa ei näy lisäyksien ja kavennusten kohtaa oikeastaan. Sitä on niinku silmällä tosi vaikea erottaa enkä mä niin tarkkoin muistiinpanoja tehnyt. Mä tein näitä siis kyllä vuorotellen, ettei nyt mitään suurta niinku koko eroa ei ole tai mitään. Mutta sen verran, että mä tiedän kuitenkin itse, että näin on ihan identtiset. Mutta ei se haittaa, siis käytössä sitä ei mitenkään huomaa, eikä muutenkaan oikeastaan, että se on vaan semmoinen asia, jonka itse tiedän. Mutta nämä on aivan ihanat, lämpimät tämmöiset villalapaset, jotka on varmasti tuossa talven ulkoiluihin aivan ihanat. Ja mulla on tässä se
olisikohan sen nimi Mammenstitch englanniksi ja 1+2 pisto suomeksi, mikä tekee tuommoisena kivan lettimäisen pinnan tähän. Ja onneksi niin on tässä näitä jo niin paljon, että tämä oma käsiala on tämmöinen tosi tasainen. Ja olen oppinut niin noin langan päätkin sinne sit hävittämään, että niitäkään ei täältä kyllä niitä langan jatkokohtia huomaa. Ja nämä oli kyllä semmoiset, että lapsetkin vähän varsinkin Kuopus tykästys, että voi olla, että mä hänellekin teen tällaiset talveksi. Sitten on tämä minun monsteri-projektiksi. Olen häntä haukkunut ja vähän kaikkia tämmöisiä liikanimiä on tullut tässä, kun hänen kanssaan on kyllä viettänyt aikaa aika kauan ja niin sitten on ollut myös tauolla, että mä oon aina silloin tällöin muiden projektien väleissä jatkanut tätä ja sitten taas niinku niin tehnyt jotakin muuta ja sitten taas väliin nostanut tämän puikoille. Eli täällä on mun tämä intarsia villatakki on valmis. Ja mä olin tämän aloittanut, olikohan se joulukuussa 2022. Ja tässä on siis siinä 2022 vuonna aloittamani tai värjättyjä lankoja. Koulussa olen värjännyt. Täällä on kokenillia ja varmasti vähän jotakin sinipuuta, että tuli näin tummat. Sitten on avokadoa ja tämäkin on kokenilli. Se on ihan kuin mun lempparein noista luonnonväreistä. Sitten täällä on indiko ja sitten tämä lähes vaaleanharmaan näköinen, mutta se on hieman vihertävä, niin on toi lupini. Tää on siis Vuonoen Pentti sukkalankaa ja sitten just tää lupini, kun värjättiin kylmän värjäyksen, niin aluksi näytti, että siihen ei niinku tartu yhtään mitään. Niin sit se oli niinku hauska, kun tämän lankan nimi on Pentti, niin sitten sanoo, niin sit tehdessä oli vähän silleen, että voihan Pentti, että sinä et tee mun kanssa yhteistyötä ollenkaan. Mutta kyllä siihen sitten lopulta tuli vieno vihreän sävy. Mutta se ei, no kyllä se nyt ehkä vähän havaitsee, mutta aika vaalealta se näyttää, mutta kyllä siinä on vihreä sävy. Ja mä tosiaan olen aloittanut tän täältä hartioilta. Ja itse asiassa mä aluksi varmaan muistaakseni tein niin, että mä aloitin ihan jo ekalta kierroksella kaikkien värien lisääminen, kunnes mä tulin järkiin, että ei sitä kannata. Että sitten mä tein tämän alun pelkästään tällä liilalla ja sitten vasta rupesin lisäilemään värejä. Ja sitten tänne olkapäihin, niin mä olin siis tehnyt sellaiset laskelmat, että tämä pääntiehän oli niinku vielä että tänne asti. Ja mä oon tehnyt tähän niinku jälkeenpäin sitten tällaisen kaistaleen, eli niinku päätellyt tästä vähän niin kuin joku kantalapun reuna, niin tehnyt tänne tämmöisen hartiapalan. Ja siitä tuli nyt siis oikeastaan tosi kiva yksityiskohta tonne olkapäähän, niin mä oon niinku sen jälkeenpäin tehnyt näin, jotta mä sain tätä pääntietä pienemmäksi. Et mä en tiedä, mikä mun alkulaskelmissa oli vähän pielessä, että mulla oli tässä niinku liikaa silmukoita tässä pääntien aloituksessa. Mutta se epäonneksi korjaantui näin. Tossa näkyy, kun siis näissä liiloiskokenilleissa on vähän sävyero, niin tossa näkyy se, että tähän on siis jälkeenpäin syntynyt tämä, koska näissä on nyt kahta eri. Se on jännästi tähän toiseen etukappaleeseen tuli näitä liilojen sävyeroja vähän, mutta se nyt sitten kuuluu vähän tähän. En ole jaksanut, tai en sitä sitten sentään enää lähtenyt purkamaan, että tuli vähän eri sävyisiä liiloja tähän, kun tämä toinen etukappale on sitten aika, toi liilapohjaväri aika sama.
Ja sitten mä oon siitä sit lähtenyt alaspäin neulomaan tosiaan. Ja mä katsoin mun vanhaa Insta-päivitystäkin, niin, että mulla on ollut joskus jossain vaiheessa siis yli 20 pikkulankakerää kiinni tässä työssä. Et siinä kohtaa se on niinku ollut hitaimmillaan, kun täällä on tätä helmaa niinku tehnyt, niin täällä on ollut sitten ihan tosi monta pikkulankakerää kiinni, että nämä kaikki värit on tähän tullut. Ja sitten en ole näitä intarsia-alueita silleen niin tarkkaan miettinyt, että alkanut vaan tekemään. Tämmöinen niinku tavallaan neliöiden lisääminen. Ja sitten tässä yhdessä vaiheessa esimerkiksi näissä hihoissa, niin mä sitten totesin, että en jaksa siis niinku, että tässä oli kans aivan mieletön määrä näitä keriä kiinni, että nyt täytyy niinku jotenkin muuttaa kuviot, jotta mun ei tarvitse niinku ihan niin usein lankojen kanssa temppuilla, niin sen takia tää lähti sitten tämä alun tiheä ruudukko harvenemaan, jotta mä sain sitten niinku vähemmän keriä siihen kiinni. Ja tää on neulottu siis ihan pyöränä, että siinä on tietty tekniikka, että sen saa täältä alapuolelta ton sauman kiinni. Ja esimerkiksi hihatkin mä oon sen toisen purkanut kertaalleen, koska mä jotenkin, kun tää on nyt näin tällainen tavallaan random värialueita, niin mä ajattelin, että jos mä teen sen vähän sit erinäköiseksi, mutta sitten se ei toiminut. Sitten mä purkasin sen, mitä mä olin tehnyt, ja nämä on käytännössä nyt aivan samanlaiset nämä hihat sitten keskenänsä. Ja jotenkin siis esimerkiksi mun mielestä toi avokadoväri ei sovi noitten sinisten viereen ja just toi viinipunainenkin, niin sit mulla on esimerkiksi täällä selässä nyt sit nämä värit ja sit just hihaan laitoin sit näitä sinertäviä, liiloja ja vihertäviä sävyjä. Ja sitten täällä on tälleen, että kädentien resorit on tätä lupiinivärjettyä. Sitten tämä helmaresori on tämä kokenillivärjetty. Täälläkin on muuten tälleen, että harvensin noita lisäyspaikkoja, tai siis värialueita, niin on sitten tänne helmaan tullut tollanen. Ja sama täälläkin etukappaleessa niin on ollut aluksi vähän pienempää kuvioa, mutta sitten niistä tuli näin isoja, jotta ei ole niin montaa lankakerää tarvitsisi aina ottaa uutta. Ja sitten tämä nappilista mulla on täällä indigovärjätyllä. Ja sitten tähän mä sain semmoisen kivat napit löytyi taas tuolta Salon napista, tämmöiset neliönmalliset, just tämän liilan sävyiset, mitä mulla on tässä. Niin aika ihanat. Niin tämmönen hurja projekti. Ihan mieletön määrä langanpäitä päätettävänä ja niitä keriä. Näin jälkeenpäin niin en tiedä miksi tämmöiseen projektiin ylipäätään lähdin. Jostakin se inspiraatio tuli ja sitten halusin tämmöisen tehdä ja onhan tämä ihan tosi hauska. Ja mä en nyt ihan tähän hätään, mutta mulla on ajatus, että mä koristelen tätä pintaa vielä. Että ehkä tulee jotain tekstejä, ehkä tulee jotain sirmukointia ja muuta. Mutta jotakin tähän saattaa vielä ilmaantua. Jahka tulee semmoinen väli, että elämässä, että taas voi tähän paneutua ja keskittyä. Niin sellainen on suunnitteilla, että tämä ei ole vielä silleen 100 valmis, vaan tähän voisi vähän tehdä jotakin hauskoja tekstejä tai jotakin. Ja joo, semmoinen hullu neuletyö. Mutta tosi niin kuin mieluinen valmiina ja onhan se nyt aika huikea. Tämä hiha on ehkä mun niin kuin lempparein niin kuin värimaailmalta ja kuvioinnilta, että tästä tuli aika ihana. Ja sitten niin kuin,
Jo siitäkin syystä, että sehän nyt on vähän oma lukuunsa tehdä tämä intarsia pyöränä. Että olen senkin nyt sitten näinkin suorittanut. Niin olen siitä ihan ylpeä. Ja yksi syy muuten, miksi nämä on niinku tämmöisiä ruutuja, että mun mielestä, tai näkyyköhän sekään, no näkyy tuossa vähän, että mun tulee toi värialueiden vaihtumiskohtaan tulee tommonen, että vaikka mä kuinka kiristelen ja laitan, niin tommonen isompi silmukka. Mä en ole tätä muuten malttanut nyt kylvettää, että mä oon vaan höyryllä tän viimeistellyt. Vähän mä ehkä jännitän myöskin, että päästäänkö nämä tummemmat, esimerkiksi kokenillivärjätyt vähän väriä, niin mä en ole tätä kylvettänyt vielä. Niin sekin voi tietysti auttaa, että noi isommat silmukat tuosta tasoittuu, mutta siis mun intarsia käsialalla on vaikea tehdä semmoisia niinku viistoja, että se niinku yhden silmukan verran esimerkiksi muuttaa paikkaansa toi intarsian raja, koska sit se on mun mielestä hiukan epäsiisti, kun mulla on tollanen, että siihen tulee toi isompi silmukka. Niin sen takia täällä on niinku tällaisia, että se teräviä kulmia näissä intarsia-alueissa, koska se oli niinku minulle helpompi esteettisesti se vaihtumiskohta. Että se näyttää kivemmalta. Tämän nappilistankin kertaalleen kyllä purin, koska tein sen niinku liian harvaksi ja sitten se vähän niinku kiristi tätä. Että sitten mä tein sen uudestaan, jotta sitten tuli niinku oikein mittainen tähän. Ja nyt se on kiva ollut. Mutta sellainen once in a lifetime -tyyppinen neuletyö todennäköisesti ei tule välttämättä toista vastaavaa tehtyä. Vaikka eihän sitä ikinä tiedä, mutta niin, siltä nyt tuntuu, kun ton on saanut vihdoin valmiiksi, että ei enää toista. Nyt tässä kohtaa muuta huomaan, että voisin sanoa mitä mulla on päällä. Eli täällä on tää mun Hattara-neuleeksi nimeämä neulepaita Jalovillan Sorjasta, mihin mä tein nämä siitä yhdestä mikä tää nyt on, Stitch Dictionary, semmosesta lehtisestä. Otin tämän pitsin ja laitoin hihansuihin ja pääntien reunaan ja tänne helmaan. Niin. Jalovillan Sorjaa ja Rouva Silmusolmun silkkimohairia, joka oli värjäämätön ja mä värjäsin sen kokeililla. Niin tällainen neulepaita. Tämä on aivan tosi kivan kepoinen päällä. Joo. Ja siis sit hyvä, kun mä tän nyt just tässä kohtaa sanon, koska seuraavaksi mä voin näyttää, mitä tämän jämistä tuli. Tämä on nyt hauskasti tällaisessa lautasessa, eli lautaseen pingotettuna, niin tämän paidan jämistä, eli mulla oli 2 kerää sorjaa ja mä oletan, että mulla on ollut 3 kerää mohairia. Niitä sellaisia 50 gramman mohairkeri. Niin niitä jäi jämiä ja sitten niin jotenkin ne tosta tuli mun lankahyllystä vasta ja mietin, että mitä lähtisi tekemään, niin tämmönen baskeri sitten. Mulla oli tämäkin on Sari Nordlundin ohje, niin tää oli mun tuolla Ravero-kaupassa ollut jo pitkään. Varmaan sillä aika niihin aikoihin, kun se ilmastui, niin mä sen hommasin, koska se oli jotenkin niin hauska se ohje niin näytti niin upealta tämä, niin otin silloin ja sit mä en ole sitä kertaakaan tehnyt, mutta nyt sit katsoin nämä mun jämät ja mietin, että no hitto, näistähän tää voisi tulla. Mä en ole ikinä omistanut baskeria, en ole ikinä käyttänyt, niin jännittävää nyt sitten. Tää on hieman kostea vielä, siis tää on eilen laitoin sen tähän pingotukseen, se on ollut tuossa ulkosalla, niin se ei nyt ihan ole siellä noin vaan kuivunut, niin tää on vähän kostea. Niin en ole vielä testannut, että miltä tää nyt sitten näyttää. Tää oli niinku, mä voin lisätä tähän kuvan, niin otin kuvan tästä siinä vaiheessa, kun sen ennen pingotusta, niin se oli aika eri mallinen, niin ei ole niinku käsitystä, minkä näköinen tämä sitten on päässä.
aika isoksihan tämä, että siinä ohjeessa sanottiin tietty niin kuin halkaisija, mitä tällä lautasella piti olla, niin, että tähän pingotukseen. Ja tän on neulonut käytännössä ihan ohjeen mukaan, mutta aluksi mä aloitin niin kuin yhdellä säikeellä mohairi ja yhdellä sorjasäikeellä, mutta sitten mä totesin, että kun tässä on siis alun perin tässä ohjeessa Vilhelmi ja mohairi, että tämä saattaa olla hiukan ohkaisempaa kuitenkin tämä sorja, ja mä pipona meinasin, että siitä saattaa tulla liian semmoinen hentonen, tai päähineen näitä nyt pipo, niin päähineenä saattaa tulla liian hentonen, niin sitten kun mulla oli mohairia niin kuin 2 semmoista kesken aloitettua kerää, niin mä otinkin sitten 2 säikeet mohairia ja 1 sitä sorjaa. Ja että tämän aloituksen mä oon tehnyt niin kuin 1 säikeen mohairia sorjalla, mutta sitten mä lisäsin sen toisen säikeen ja sitten mä rupesin tekemään tätä 3 säikeä. Se oli vähän semmoinen sille neulekoolle, niin, ja mun käsiala oli semmoinen vähän haastavampi. Et ei ollut niin soljuva puikoilla, mutta kyllä mä nyt tykkään tästä niin kuin lopullisesta pinnasta, mitä se teki. Hirveätä värieroa ei ole kyllä näissä näköjään. Että vaikka tässä on niin kuin tupla mohairi, niin se on aika saman värinen kuin tämä paita. Mutta tämä on nyt jännittävää sitten, kun mä saan sen tästä pingotuksesta pois, että miltä kiva testata päähän ja miltä tuntuu paskerin käyttäminen. En tiedä, tekisikö tähän semmoista tupsua mä en halua, mutta semmoisen antennin ehkä saattaisi voida tehdä tähän. Mutta nyt en osaa vielä sanoa, kun en ole testannut sitä päähän, että haluanko mä. Mutta siis todella kiva ohje. Aivan siis todella koukuttava neula. Mulla meni tässä viikko, kun mä tätä tein. Itse toi pitsikuvio on sen verran koukuttava, niin kuin varmaan moni on neulonut niitä neulepaitoja, niin tietää. Niin tätä oli tosi kiva tehdä. Ja kyllä siinä tietoisesti matkan varrella epäili vähän, että onkohan mulla nyt niin kuin, tässä tulossa oikein kokoinen, kun se on niin eri mallinen ennen tätä pingotusta. Mutta nyt se sitten vielä jännitetään hetki ennen kuin tämä on niin kuiva, että mä uskallan se ottaa tästä pois. Ja ihan tein ohjeen mukaan sen aikoordeunuksenkin tänne ja näin, että kerrankin olen aika orjallisesti noudattanut ohjetta. Olikohan mulla vielä jotakin muuta valmista? No sit mä tein, nyt tästä kuvasta voi nähdä, että mä oon nyt vähän erilaisessa paikassa kuin aikaisemmin. Mua huvittaa, kun mulla on tää varjo nyt niin selkeästi tossa. Mut siis niin muutin tässä, niin se on myös yksi syy, miksi ei kyllä ole viitsinyt järjestää aikaa kuvata mitään jaksoa, niin tänne on sitten toki tänne uuteen kotiin niin kaikenlaista ratkaisua pitänyt tai saanut miettiä, niin mä tein tänne tämmöiset makramee-lamput, niistäkin mä voin laittaa kuvan, että semmoiset ihan valkoiset lampunvarjostimet, niin revin niistä sen valkoisen muovi kautta tekstiilipinnotteen pois ja sinne jäi ne metallirungot vaan ja sitten tein sen ihan makrameella keltaisella langalla niin uuden pinnan. Makrameesta en pidä suoraan sanottuna. Se on yksi harvoin käsityötekniikoista, jos mä en niin välitä se. Nyttenkin piti tavallaan laskea omaa rimaa, koska makrameessa mulla ehkä se on ongelma, että mä jotenkin se, että ne solmut saisi samalle korkeudelle, niin on haastavaa. Ja sitten musta tuntuu, että mulla tarvitsisi olla joku viivotin ja vatupassi käytössä, että ne solmut olisi niinku samassa linjassa. Ja nyt kun ei se käytännössä niinku ole järkevää tehdä sitä niin sit mä nyt koitin niinku peukaloa vähän käyttää apuna, että ne tulisi sitä aina peukalon korkeuden verran eri, tai niinku se ylempi ja alempi solmukerros sitten toisistaan. Mutta niissä on sitä, että ne on vähän vinot ja vähän sellaiset, niin piti tavallaan hyväksyä se, että se nyt on sitten tämä tällaisen työn kädenjälki. Mutta se on ehkä niinku yksi syy, miksi mä en tykkää makrameesta, että mulla tulee just tosiaan semmoinen, että mä tarvisin vatupassia ja viivottimia, että mä saan ne solmut oikealla korkeudella.
Mutta tässä tapauksessa se oli niin kuin järkevin ratkaisu, millä mä sain niistä lampun varjostimista, niin kuin, tai miten mä ne tuunata, oli niin kuin paras tapa tuunata ne. Niin sitten tuli tehtyä niin, ja ne on ihan kivat. Ja mä ehkä nyt hyväksyn sen, että ne ei ole aivan suorat, vaan niissä on vähän heittoa. Joo, niin semmoinen valmiskin oli sitten vielä. Ja joo. Ei mulla sitten muita valmiita ollut. Oi, näyttäisi siltä, että olisi mahdollista, että tästä tulee se jopa vähän lyhkäisempi jakso. Ja niin. Joo. Eli siinä oli kaikki valmiit, mitä tällä kertaa oli. Niin sitten mä höpöttelen muita asioita. Tän neulepaidan kanssa tuli taas se ajatus, että mitä tämän kanssa niinku käyttää. Et neulepaitojen, tai nyt mä puhun neuletakkien kanssa on aina se, että pitäisi olla sit joku sopiva paita sinne alle. Ja sitten toi Sukkablogin Aleksi on alkanut taas tekemään noita videoita hänen sieltä pajaltaan työprosesseista. Ja sitten mä katsoin, kun hän painoi Knitting is not a crime, sitä tekstiä kasseihin ja toi tonne paperikasseihin. Ja sitten mä mietin, että hitsi, että toi olisi kyllä aika hauska saada paitaan. Ja sitten mä pistin hänelle Instas viestiä, että voiko tehdä mulle tuolla tekstillä paidan. Ja sitten hän ihan suostui ja mä vein hänelle paidat parikin kappaletta, jotta hän sai ensin testata ja sitten ennen kuin se sitten on se valmis. Ja nyt mä täältä vilauttelen, niin mulla on se täällä alla. Knitting is not a crime. Niin hän teki sen sellaiset sitten minulle ja nyt mulla on tämän neuletakin kanssa sitten sopiva paita olemassa. Ja samalla kun mä tilasin häneltä sen paidan, niin tuli hänen otin vähän näitä hänen ihania neuletyökalujaan. Aleksin näissä on siis poikkeuksellisen viimeistellyt ja ajatellut nämä paketit. Nämä on aivan hauskoina. Näytän nyt nämä pakkaukset täältä ensin. Hän käyttää siis vallan kierrätysmateriaaleja. Niin täällä on, eli nämä mitä mä tilasin, niin ne on ollut tällaisissa sanomalehdistä tehdyissä puussukoissa. Että tänne sitten pääsee aina täältä sisään. Niin nämä on aika hauskoja. Ja sit mä näistä olen siis ihan maksanut näistä neuleapuvälineistä. Ja sitten mä tilasin itselleni tämän VPI-mitan. Eli tällä wrap per inch, niin täällä pystyy niinku määrittelemään, että minkä paksuinen lanka on, jos sulla on vaikka vyöte hävinnyt tai sitten jos on kehrää. Niin tää on aika kätsä. Itse asiassa käytin tätä nyt jo heti hyödyksi ton Kuutar Paskerin kanssa, kun mietin, että kannattaako mun ottaa siihen se 3 säijä, niin mä mittasin tällä niinku niiden 3 säikeen BPI-luvun ja sitten tuolta verkosta saa sen listan, että minkä paksuisesta langasta on kyse riippuen tästä. Että jos täällä on nyt vaikka 11 ja 14 VPI-luku, niin minkä paksuinen lanka se on, niin katoin sen sieltä. Niin tosiaan totesin, että mun kannattaa ottaa se 3 säikki, että mä saan sitten saman paksuisen langan kuin siinä ohjeessa. Niin käytin tätä jo sitten hyödyksi. Tosi hauska työväline. Ja sitten mä tilasin muutamat silmukkamerkinnää, niin tämän yhden mä sain lahjaksi tämmöisen, missä on kruunu. Ja näissä on sitten toisella puolella lankakerät ja toisella puolella lukee, että knit
Ready, Steady, ei kun niin, se aloitetaan noin, Ready, Steady, Knit, niin tällaiset palikat. Tilasin myöskin. Niin, nyt on silmukkamerkkejä. Ja näin. Niin sellaisia. Mä mietin, onko mulla muita hankintoja. Onhan mulla. Minäpä käyn nekin tuolta hakemassa, kun mä nyt aloitin hankinnoista puhumaan. Joo, eli tosiaan näytetään muitakin hankintoja nyt tässä sitten samalla. Niin kesällä tein lasten kanssa reissua. Oltiin viikko majoituttiin. Oihan suomen kielen haaste. Niin tuolla Jyväskylän seudulla, niin sitten pääsin elämäni ekaa kertaa Titityyn käymään lasten kanssa sinne, raahasin heidät. Syötiin siinä Toivolan vanhalla pihalla. Siinä on se kahvila, joku, mikä, en muista hän kahvilan nimeä, niin heidän kakkupalat. Ja sitten mä menin heidän kanssa Titityyhin, niin sieltä pieni matkamuisto tuli tämmönen Louhittaren luodan Väinämöinen värisävy lollipop. Ja tää oli niinku se, että mä olen harmikseni kuullut, että tosiaan Louhittaren luoda nyt lopettaa, niin oli niinku jotenkin kiva päästä nyt sitten kokeilemaan hänen lankaa. Ja sitten tätä Väinämöistä on kauheasti kehuttu, että tää on hyvä sukkalanka, niin onneksi siellä niitä vielä oli ja tämmönen ihana lollipop-sävy tuli sieltä. Että sukat aion tästä nyt sitten tehdä jossain vaiheessa. Tää on kyllä kivan tämmönen villaisen oloinen, että ei ole ollenkaan semmoinen niin kuin tässä on kiva, että konepestävä villa ja nailon. Niin tässä ei ole sitä niin kuin moni tämmönen fingering, vaan mun on merinavillaa, niin tää on vähän tämmönen rouheamman oloinen. Niin kiinnostavaa testata tätä nyt sitten sukkalankaa ja kiva saada sieltä Jyväskylästä muistoja vielä niin, että on yksi Louhittaren luodan lanka minullakin sitten, kun hän juuri lopettaa. Niin tämä piti sieltä kotiuttaa. Muuta en sieltä ostanut. Ja sitten oli toi Villanvoima taas tänä vuonna, jossa mulla oli sitten tää pusero, mikä mulla on täällä alla, ja toi mun uusi neuletakki, intarsia-takki päällä. Ja mä pidin siellä hinnasneulakurssia. Ja sitten muutenkin vähän pienesti hääräsin siellä Piian apuna, niin ostin Piialta sitten nämä tarmolangat. Eli tää on hänen uusi villasukkalanka, missä on lampaavillaa, 80% suomalaista lampaavillaa ja 20% biohoijavaa polyamidi. Ja nämä on niin upeat sävyt. Tämä on mun ihan favoritti tämmönen luonnon tumma harmaa. Tai jotenkin niin semmonen hyvä pohjasävy monelle niin kuin värille tavallaan, että tykkään tästä yhdistelmästä, että on tumman harmaan kanssa jotain väriä. Niin tää on kyllä ihan tosi paras sävy tämmönen. Ja sitten tämä on toi tumma pinkki. Ja aivan ihana hohtava pinkki. Niin näistä aion kanssa sitten tehdä sukat sitten. Mulla on nyt vielä yhdet sukat tuolla kesken. Niitä nyt aloin sitten tekemään loppuun, niin saisin sitten aloittaa uusia sukkia. Pidän siis itselleni tällaisia sääntöjä, että tavallaan, että mulla ei nyt olisi, että mä en anna itseni aloittaa uutta projektia ennen kuin joku valmis. Aina välillä tämä toimii, esimerkiksi tämä paskeri ja noi kinnasneulahanskat vähän niin kuin kiilaili, mutta ne oli taas sitten niin kuin, että mulla ei ollut mitään pipoa kesken, no hanskat mulla oli kyllä itse asiassa kesken, että no en tiedä, kuin nämä säännöt on aina hyviä olla vähän semmoisia ohjenuoria, eikä niitä tarvitse niin 100% noudattaa, mutta silleen mä oon vähän toiminut, että mä en anna itseni aloittaa uusia ennen kuin mä saan jotakin valmiiksi. Ne sukat, mitä mulla nyt on kesken, semmoiset kesäsukat, mä oon niitä varmaan esitellyt, mä näytän ne sitten valmiina. Ehkä, ne on menossa mun tyttärelle, niin ne on nyt melkein nippanappa valmiit, niin mä teen ne pois alta, että mä saan aloittaa uudet sukat. Ja nyt mulla on sitten siellä tästä se
Neulematkalla kirjasta se Pohjola-neule on kesken kaikista omista jämälangoista. Niin mä en nyt aloita mitään neulepaitaakaan ennen kuin mä oon saanut sen valmiiksi. Tässä on nyt tämmönen vähän hassu kuva, mutta siis tämä Pohjola-neule mulla on kesken. Niin mä senkin aion tehdä tässä nyt valmiiksi ennen kuin mä aloitan uutta neulepaitaa. Ja sit mulla on siellä ne Expecto Patronum lapaset kesken. Niitä mä en ole nyt tehnyt taas tässä niin kuin ne keväällä viimeksi. Et ne oli kans nyt tämän kesän tauolla, mutta nyt mä sitten aion kyllä nekin tässä viimeistellä, että saa talveksi lapaset. Ne on tietysti kans vähän hitaampi neuloa, kun niissä on se kuvio, semmonen random, semmonen, missä lukee se Expecto Patronum ja sitten siinä on ne hirvet. Niin se on semmoista keskittymistä vaativaa neulontaa, niin ne hiristyy siis vähän hitaammin. Joo. Mutta siinä nyt tuli sitten samaan noin mun keskeneräisetkin raportoitua. Ja hankinnatkin tuli tähän näin vaan tähän väliin. Tämä ei nyt näköjään ollut mitenkään hirveän strukturoitu jakso. Neulasuunnitelmista, niin nyt kun mä sain tämän Intarsia-villatakin valmiiksi, niin mulla on siellä vielä koulussa värjäämieni lankoja. Mulla on semmoista fingerin vahvusta Pirtin kehräämän karstalankaa monessa sävyssä, mitkä mä oon värjännyt, niin ne mä aion sit, itse asiassa Taitolehdessä oli yksi semmoinen Anna Johannan kirjaneule, niin mä aion ne varmaan siihen laittaa. Niin semmonen suunnitteilla. Ja sit mulla on se Monday Skirt, olisiko se semmonen nimeltään Veera Välimäen se pitkä pörräneule, niin siihen mulla on langat, niin siihenkin sitten jossain vaiheessa annan itselleni luvan aloittaa sen. Ja sit mulla on tuolla toi yksi mun kehräys, mistä mä oon suunnitellut kauluriin, niin senkin ehkä sitten jossain välissä. Mut nää niin suunnitelmat on vähän semmosia, että ne elää ja muuttuu ja paukkuu, niin katsotaan mitä tulee neulottua sit kuitenkin. Ja nyt voisi sitten lopuksi vielä vähän höpötellä tosiaan tästä, mitä kaikkea on tapahtunut ja tulossa. Niin Villanvoimastahan mä nyt jo vähän sanoin, että mä olin siellä tosiaan vetämässä kinnasneulakurssia. Ja sitten toki pääsin siihen muuhunkin hulinaan, niin nyt se oli tosi kiva kyllä, kun me saatiin isommat tilat tänä vuonna. Niin vaikka väkeä oli paljon, niin kyllä ne mun mielestä sinne hyvin mahtui. Ja nyt oli tosi hyvin esimerkiksi neulojilla tilaa. Että kyllä varmasti löytyisi istumapaikka, mihin voi mennä neulomaan. Ja oli kivasti myyjiä ja kaikkea. Ja se on vaan kyllä niin kiva miljöö. Ja eikä yhtään haitannut, että oli sateisempi päivä. Niin hyvin siellä sisällä on tilat käytössä. Niin se oli kyllä taas tosi kiva. Että kiva, kun sain olla osallisena tänäkin vuonna. Ja sitten mä olin tuolla neulonnan SM-kisoissakin. Siitäkin mä voin laittaa kuvan tähän, kun sitten olin itse asiassa semmoisessa kutsuvierassarjassa, kun tuli Taito Varsinais-Suomelle kutsu sinne, niin mä sitten meistä lähdin edustamaan. Ja voitin sen kutsuvierassarjan. Siinä ei toki ihan hirveän montaa osallistujaa ollut. Et se oli semmoinen pieni kutsuvieраsporukka, niin sikäli ei nyt mikään ihmeen iso meritti ole, että sain sen pokaalin, mutta kuitenkin sain pokaalin kotiin. Ja mä katsoin, että kun se siis kutsuvieraiden projekti oli sama mitä se sprinttisarja, niin mä olisin varmaan ollut joku 13 ja 15 sit siinä pääsarjassa. Tai siinä sprinttisarjassa, jos olisi ollut siinä mukana. Se oli kyllä ihan hauska tapahtuma. Että oli ihan kiva päästä ja pöytyällä oli kiva käydä. Siellä varsinkin oli se semmoinen museopappila, niin siitä mä tykkäsin hirveästi, kun siellä oli sitten näitä vanhoja tekstiilejä, räsymattoja, ryijyjä, rukkeja, neulekonetta, kangaspuita niin kuin esille ja kaikkea. Ja se on muutenkin tosi hieno rakennus, hienoja huonekaluja ja kaikkea. Niin se oli kiva kohde.
Ja sitten pääsi vähän rapsuttaa Myssyfarmin lampaita ja näin, niin se oli kiva päivä. Joo. Ja niin, sit mä olin tietysti siellä keskiaika Turussakin, oli silloin sit kesäkuussa, se on kanssa aina yhtä kivaa, kun pääsee sinne hälinään mukaan. Et sitä tapahtumaakin voin lämpimästi suositella, se on jotenkin aivan omanlaisensa kokonaisuus. Ja töissä on tietysti myös ollut omat kiireensä, niin sen takia ei näitäkään nyt tule niin usein kuvattua. Olen alkanut kaikkia kivoja kursseja. Mä oon opettanut esimerkiksi villasukkien neulomista ja meillä oli luonnonvärjäystä ja se oli aivan tosi kivaa. Ja nyt alkoi viime viikolla räsymattokurssi, jossa on monta uutta kudonnan harrastajaa tulossa ja se on kiva nähdä, millaisia mattoja he saa tehtyä. Niin siellä on kyllä monta kivaa juttua siellä töissä. Ja sitten nyt sain startattua tuon, että meillä kokoontuu Lankavaaran neulemiittikin siellä. Sitten säännöllisen epäsäännöllisesti. Nyt on ollut, onko se ollut 4 kokoontumiskertaa ja niissä on ollut ihan kiva porukka neulojien mukana. Ja niin se on kiva, että on nyt saatu semmoista neuloyhteisöä tännekin päin. Loppuvuonna on nyt sitten kaksi tapaamispäivää vielä mahtu kalenteriin. Ja niissä on sitten vähän teemana toi Saloneule, mikä nyt sitten tässä juuri julkaistiin Saloon, niin saadaan ne neuleet kyllähän tuohon taitokeskukseen. Ne mallineuleet ja ohjeet sitten. Niin semmoinen sillä teemalla mennään. Toki siis aina saa tulla neulomaan, ettei niistä ei ole sellainen tapaaminen, että olisi pakko neuvoa Saloneuletta, mutta saa tulla ihmettelemään sitä. Ja sitten tuonne Tampereen messuille ollaan menossa. Taito Varsinais-Suomen piste on siellä Taitokadulla, niin siellä olen lauantain ja sunnuntain näillä näkymin. Ja sitten myös piipahdan varmaan siinä taitolavalla. Tuolla töissä tuli tehtyä semmoisia, tai nyttenkin mulla on itse asiassa taas tuossa kesken, niin jämälankaryytyjä rupesin tekemään, niin siitä aiheesta sitten puhun taitolavalla myöskin. Niin se on ihan kiinnostava viikonloppu taas sitten siellä Tampereella tulossa. Että mukava syksy tiedossa kaikin puolin. Joo, ei mulla muuta. En nyt taaskaan lupaile yhtään mitään tulevan jakson ajankohdasta. Todennäköisesti syksy menee aika lailla kaikenlaisissa touhuissa, niin en tiedä, ehdinkö kuvaamaan. Tuleeko joku väli, missä ehtisin kuvaamaan. Tai eihän tosiaan kuvaus ei nyt niin kauan kestä, mutta kyllä se aina se editointi ja semmoinen lataaminen ja muuta vie sen verran aikaa, että ei niin kuin ihan noin vaan onnistu. Mutta ehkä sitten viimeistään jossain jouluna. Mutta en tosiaan lupaa mitään. Mutta kiitos, jos jaksoit katsoa tänne asti ja oikein hyviä neulehetkiä sinne kaikille ja hyvää syksyä. Ja nähdään taas jossain käänteissä. Ja heippa!